Nyt Justina ja Unelma syövät jäätelöä. Katsotaan kuinka kauan kestää. Heillä on lautasilla jäätelöä molemmilla. Noin. Noin hyvä on. Siellä Unelma syö. Ja tässä Justiina. Noin se syö. Ai kun on hyvä. Ja Unelma. Jokos on tyhjä lauta. Ui, kun se kieli lipsuu siellä niin kovin. Niin. Nyt pitää mennä vielä siskon lautastakin nuolemaan. Noin, sieltä riittää. Vielä molemmille. Noin, nyt Unelma tuli nuolemaan Justiinan lautasta ja Justiina nuolee vielä Unelman lautasta. Noin, nyt taitaa viimeiset palat mennä sieltä ja sit on syöty joulujäätelö. Noin. Ja Unelmakin tästä nuolee, lautasen reunatkin nuolee. Noin. Nyt on syöty. Noin, kiitos. Aha, Unelma meni vielä paikkaamaan lautasia nuolemaan vielä. Näin tyhjä on lautanen nyt. Ja on kun olisi tiskattu. Noin. Hyvä oli.